just kivi rupes haistaa. Teemme virtuaalikäsipäivä. Ootko ennen ollut MH-kuvauksessa? Pari vuotta sitten. Joo. Mikä ei muuttunut, sama Linnanmäki-teema jatkuu. Kyllä. Mikäs koiran kutsuma nimi? On. Onni. Onni. No moi Onni. No moi. No hei. Oi, että sinulla on kaunis pää. Minä lainaan Onnia sinulle. Onni, mennäänkö? Ihan rennosti tulla. Äsken ei tullut. Äsken tutti sille nelivetopäällä. Ihnanpää sinulle. No. Ihana. Oli symppistyyppi heti alkuun. Tulee semmonen hirmu ihanan rauhallinen symppistyyppi. Minä annan kohta tätä leluun. Joo. 2 kertaa millä maata myöten heität mulle. Aina kun se tulee sulle, niin heität mulle. Joo. Ota koiran pannasta kiinni, irrota hinta kokonaan. Heitäpä sinne vaikka maahan, niin kompastut. Ja lelu kun osuu maahan, niin päästä koiran irti. Niin tiedät, että se haisee ihan järkyttävästi. Käytkää leluhakkeen ja otetaan uudestaan. Siellä voit suoraan aloittaa siitä ne viilot ja heittää mulle. Joku rykäs keskeytti. Otapa pannasta kiinni. Katsotaan lähteekö niukan leikkiin. Mä epäilen kyllä, että se on jo kahtoo vähän siihen malliin, että lääkitys ei kohilla. Päästä koira irti. Uskottaa, lääkitys ei ole kohdilla. Kytke vaan koira kiinni. Äiti pelasta, tuo hullu nainen ihmettelee. Nyt se voit laittaa kiinni ja sitten... Askel irti. Ilmoja on pieni, sanoo tuon. Tuossa. Yhdessä katsomaan sen, niin siellä voit kuvata vaikka sen aikaa ja sitten kannattaa laittaakin kiinni. Mikä vaan katso tuon meidän karvan. Niin ne lentelee. Nyt siellä voit laittaa kiinni ja tää tulee kohta uudestaan. Askel irti. Niin. Hyvä. No niin, siellä pitää panna kiinni. Tuumaapa vähän tänne vielä. Tänne päin.
puhutin koko päivä. Ja askel irti. Kiitos. Ei silläkään lääkitys ollut Ne käy kovin. vielä siellä juoksen aikaa kuvata, kun ne käy. Tämä tässä kesäteatteri. Voiko näkistä aina nuo ilmeet, että Sitten seuraavaksi tulee haalari. Haalari tuolla, ei nyt enää kuulu. mene puoleen väliin kohti haalaria. Mene aivan haalarin eteen, katso haalaria. Kyykisty haalarin eteen, katso haalaria ja kutsu koiraa. No. Noin, Peeri kehuu. Eikö se usko sinua? Ei usko. Niin. Tuliköhän tänne. Säkkikö muuttui ihan, eikö sillekään lääkitys ennen toiminut? Pitkä liina. Kuis sun käsi? Sitten se menee sen verran hyvin, niin siinä viivalla ympäri ja uudestaan. Sekä se. Kehu koira. Superhyvä. Sitten mennään tänne. Niin Sitten me lähdetään. Mene puolen välin kohti laitetta. Oliko se siinä? Hyvä. Kehu koira. Hyvä. Ota vaan vielä vähän. Oot kätkellä katsomassa yhdessä se. Silittele sitä rauhassa ja kaikessa rauhassa anna sen olla siinä hetken ja silittele sitä. Ja... Noin. Hyvä. Sitten lukea pois, että tukotaan koko venkeestä mukaan. Eikö se ymmärrä tuossa sinua ollenkaan?
Liinalla ohitukset. Lähtötilanne vasemmalla puolella menee viivaa muuten. Katkoo, käyt tuolla hökkelin luona tuut takaisin viivaan. Onko tuo auto silleen, että siitä pessyy läpi muuten? On. On. Onko se siu? Ei. Eilen oli samalla lailla. Joo. Minun mielestä tuli tännempänä vähän se. Oliko? Oli. Sitten uudestaan vaan. Lähinnä kun tuolla yllällä asuu asukkaat, ei niillä ole vieraana. Minun mielestä se ajoi. Onko se Viian auto? Onko se Viian auto? Ei, kun se Ratikan omistaja. Se Pakulahan se ajaa. Ai vaan onko se tullut nyt tämmöisellä autolla? Ei kun siinä on se pakettiauton takana, mutta tää etummainen auto mietin vaan, että onko tää tarpeeksi. Pakuhan on ojassa, mutta tuo etummainen. No sitä mie en. Hyvä, se oli siinä. Ammutaanko koiralle? Joo. Otahan tuohon loppuun. Väri oli väärä. No otatko? No oli pätevä. Mutta minä voin ottaa tarvitsen sen Lakkupanna. Alkaa. oikean puolesta aavetta. Ne aaveen eteen havaukset täytyy. Nuttele aaveen kanssa ja kutsu koiraa. Ota aaveelta huppu pois takakautta, lippalakki myös. Aavekin voi tarjota kontaktia. Sä ajattelet, mikä ihme paikka tää on.
Sitten voit laittaa kiinni. Niitä saat liikkua sivukasvamassa niin paljon kuin sielusi, mutta ääntä ei syystä saa lähteä. Ja kun lakkaat tulee, niin jatka leikkimistä. Jatka vaan. Otetaan vielä. Nyt sitten koira kiinni. Tapa leluja nyt piilota. Nyt ota hinnan päästä kiinni. Nyt ota terassin kulman. Ja lähdet tuota meidän ekoksista kokettelemaan. Siinä kierrät kiinni. Ja pysähdy siihen. Ota askel eteenpäin. No niin, hyvä. Kiitos. Hyvä. Ja nyt ota leluja, kehuja, helliä, rakasta sitä. Toinen oli niin superi. Niin toi voimakkuus. Okei, no niin, lähdetään liikkeelle sosiaalisuudesta, niin kyllähän on niin tosiaan on sosiaalinen koira, että tykkää ihmisistä ja ottaa kontaktia, otti siis Virpin kontaktia tuolla kun kävelivätkin ja otti kontaktia myös siinä kun tutkittiin, että todellakin sosiaalinen koira. Ja se ehkä sitten näkyy myös siinä aaveella, että vaikka se tarvii sulta ihan täyden avun siihen ennen kuin se pystyy menemään siihen aaveeluun, mutta sitten kun se tajusi, että se on ihminen, niin sittenhän kaikki oli ok, että on ihmissosiaalinen koira. Aktiviteetti, eli se 3 minuutin oleminen, siis siinähän katsotaan sitä, kun me ollaan villitty koiraa ensin, että mitä se sitten kykenee rauhoittumaan, niin kyllähän sen piti komentaa sinne. en niinku ymmärrä, miksi seisot vain siinä ja mitään ei tehdä. Siis semmoista niinku, mitenkään voimakasta rauhoittuvuutta ei nähty, mutta siis todellakin semmoista, että ei nyt ihan ollut se lempijuttua vaan seistä siinä. Sitten mennään noihin uteliaisuuspelotakret, eli mitä tietysti näissä kaikissa pelottelujutuissa me katsotaan, että kuinka rohkeasti se lähtee itse ratkomaan ja kuinka paljon se pelästyy ja tuleeko sieltä sitä akrea. Niin jos lähdetään nyt ensin siitä akresta liikkeelle, niin sitähän me ei onnista saatu ulos. Sitä ei pojasta löydy. Mutta sitten noihin pelkoihin, niin siinäkin me onnistuttiin kyllä siinä pelottelupuolessa. Molemmissa sekä haalarilla että tuossa Raminalla se teki paot. Eli haalarilla vähän lyhyemmän ja sitten Raminalla paljon pidemmän, mutta sitten taas, että miten se lähti selvittämään niitä, niin ääni oli selkeästi helpompi. Et sitten se tuli sieltä paljon nopeammin ja se ei tarvinnut mitään muuta kuin sen, että sä otit vähän eteenpäin ittees, niin sitten se jo meni itse tutkimaan sen. Kun taas sitten haalarilla se tarvitsi ihan täydet avut sulta, että se pystyi menemään sinne. Tai no joo, siis kyllä täydet avut, eli sä kutsuit sitä siinä sitten. Ja sitten tuossa aaveilla, niin siinä itse asiassa niin kun sitä pelkoa oli siellä, mutta se oli paljon semmoista lievempää ja se hallitsi sen paremmin ja se varmaan johtui siitä, että se pääsi sinne sun jalkojen väliin, että se sai susta sen tuen. Ja toi on niinku oikeasti ihanaa, että koira luottaa omistajaan niin paljon, koska silloin elämä on helpompaa. Ja niin kuin aaveilla tosiaan niin kuin, mehän mennään tässä niissä ajoissa, että meillä on aina se määrätty aika, missä sen pitää mennä, että se saa
ruksin johonkin kohtaan, se ei mennyt siinä ajallaan, niin sen takia ruksi on ykkösessä siinä uteliaisuudessa, että ei kerinnyt perille ennen kuin aikaa oli mennyt. Sitten noista jäljelle jäävistä, niin, eli ne ohitukset. Niissähän siis katsotaan sitä, että kun se on säikähtänyt ja selvittänyt, niin jääkö sinne pääkoppaan sitten niitä kuormittavia asioita. Niin siinä Onnilla on tosi hyvä tilanne. Ei siis niinku pahemmin jää. Halarilla jäi ihan pieni, eli ensimmäisellä ohituksella se teki pienen väistön, mutta hyvin pienen. Muuten ei ollut kummassakaan mitään. Ja siis Raminalla me oikeastaan jo odotettiinkin sitä, että siihen ei jää mitään, koska se niin nopeasti itse tuli sen ratkaisemaan. Mutta Halarilla olisi voinut näkyä enemmänkin, koska se oli sille niin paljon vaikeampi se Halari. Mutta se on positiivinen asia, että sinne ei jää niitä mörköjä jäljelle. Leikki alussa ja lopussa, siinä hirveän useasti sitten tässä lopussa näkyy se kuorma täällä, ja niin se näkyy Onnissakin. Että alussa se kuitenkin oli mukana teidän leikissä. Se leikki on vähän semmoista erilaista, eli se pysyy siellä kauempana se leikki, mutta se oli niin turvallisen välimatkan päässä. Kun taas sitten tuossa lopussa se ei oikeastaan enää jaksanut lähteä siihen, että katseli kyllä, että oli kiinnostunut siitä, mitä te teitte. Ja tarttumista me ei nähty tänään ollenkaan, ja se ei varmaan sua yllättänyt, että se ei lelua suuhun ottanut. Ja sitten tuossa laukauksissa se niin kun ne kaksi siinä liikkeessä olevaa, niin siinä se sai taas susta sen tuen, että se pystyi. Ja plus, että ehkä se, että kun se hihna ei estänyt, niin se pystyi jäädä sitten kuitenkin siihen. Että me siinä jo vähän katsottiin sitä, että nyt joudutaanko pistää jo siinä kohtaa poikki. Mutta sitten siinä kun te seisoitte ja sait niin kun sillä omalla liikkeellä sillä tämmöisellä antanut sitä turvaa sille siihen tukeen, niin sitten se ilmoitti ihan selkeästi, että tämä ei ole kivaa, haluan pois. Niin siksi me ei otettu sitä niin, että sitten ei näe. Tuleeko sulle mieleen jotain, mitä haluat kysyä? Ei varmaan nyt äkkiä toitunut. No niin, kiva kun toit Onnin tänne. Se oli Onnin ainutlaatuinen huvipuisto täällä. Eli tähän huvipuistoon ei enää tulla. Hyvä, kiitos kun tulitte.